eteenpäin. Tällä viikolla on tosiaan puhuttu siitä, että pitäisikö äitiyspakkauksen nimi muuttaa. Ja sitä aikaisemmin on kohuttu lastenpsykiatri Jari Sinkkosesta, joka taas on herättänyt ihastusta ja raivoa puhumalla siitä, että tytöt ovat tyttöjä ja pojat ovat poikia. Me kysyimme Jari Sinkkoselta, että mitä mieltä hän on tästä keskustelusta. Tulinpa möläyttäneeksi toimittajalle, että lapsia on kahdenlaisia. Tytöillä on pimppi ja pojilla munat. Ja tästähän vasta helkkarimoinen haloo nousi. Sanottiin, että tämmöinen näkemys on konservatiivinen, tunkkainen, typerä ja tökerö, ihan höpöhöpöä. Olenko ottanut opikseni? Enpä juuri. Poikien Y-kromosomi saa aikaan sen, että jo sikiökaudella kivekset levittävät testosteronia. Se vaikuttaa kehittyviin aivoihin ja kun isoja tyttöjä ja poikien aineistoja verrataan keskenään, nähdään tällaisia sukupuolieroja esimerkiksi kognitiivisissa kyvyissä. Luonnollisesti sukupuolen sisällä on valtavan suurta vaihtelua. Mikään tästä ei ole ideologiaa, mikään ei ole mielipide, ei konservatiivisuutta, vaan nämä ovat faktoja. Mikään tästä ei myöskään liity millään tavalla siihen, miten me suhtaudumme transihmisiin tai seksuaalisuuden monimuotoisuuteen. Se kehittyy myöhemmin ja se on ihan kokonaan eri asia. Tämä ajatus sukupuolineutraaliudesta pyrkii kieltämään erot ja lisäämään sillä tavalla tasa-arvoa, mutta sehän ei onnistu. Kyseessä on holhoava aikuislähtöinen ideologia, joka ei millään tavalla edistä lasten kasvua ja hyvää kehitystä. Mehän emme rasismiakaan pyri poistamaan sillä tavalla, että jonain kauniina päivänä vaan sanomme, että me kaikkihan olemme ihon väriltämme täsmälleen samanlaisia. No niin, Jari Sinkkonen on siis saanut tosi paljon lunta tuppa Twitterissä tähänkään lähetykseen. Mulle tuli kommentti, että ei olisi saanut haastatella Jari Sinkkosta, mutta minkä takia hänen näkemyksensä herättävät niin paljon kohua? Mitäs Pasi?